10 ja jäseniä 200 000. Liiton koosta kertoo paljon se, että SAK:ssa oli jäseniä silloin 86 000. Sääntöjensä mukaan aseveljen liitto oli puolueeton ja se halusi pysyä sekä sisä- että ulkopoliittisten kiistokysymysten ja kaiken puoluepolitiikan ulko- ja yläpuolella. Kapteeni Veikko Loppi toimi liiton sihteerinä ja nopeasti perustetun toimiston toimistopäällikkönä. Liiton toimitalo löytyi Helsingin Kaisaniemen kadun varrelta. Keskustoimiston henkilökunta kasvoi yhtä rajusti kuin itse liittokin. Runsaan vuoden kuluttua palkkalistolla oli jo 50 toimihenkilöä. Suurimmissa kaupungeissa liitolla oli toimisto, pienemmillä paikkakunnilla huoltoasiamies. Filosofian tohtori L. Arvi P. Poijärvi siirtyi kouluhallituksen pääjohtajaksi vuoden 1943 alusta ja hänen seuraajakseen toiminnanjohtajaksi valittiin Veikko Loppi. Naiset ryhtyivät yhteistoimintaan aseveliyhdistysten kanssa jo heti vuoden 1940 lopulla. Naisten järjestäytymisen ehdoton huippukausi oli vuosi 1942, jolloin viikoittain syntyi uusia osastoja. Syksyyn mennessä oli perustettu jo lähes 100 naisosastoa, joissa oli liki 10 000 jäsentä. Liiton lopettamisvaiheessa vuonna 1944 asevelinaisten määrä oli yli 40 000. Naisten panos oli siis suuri ja merkittävä. Niin on. Totta kai se on sen takia, että ne teki kaikki. Ne teki kaikkea, ne oli fantastisia. Erityisen merkittävää oli asevelinaisten tekemä sotaleskityö. Liiton jakamien ammattikoulutusavustusten pääosa suunnattiin sotaleskien kurssittamiseen. Moni sotaleski oppi sen kautta uutta, jopa uuden ammatin ja pääsi uuden elämän alkuun.